Joo, tiellä sitä ollaan rakentelemassa tulia sitä savustusta varten. Siitä se ruppee pikkuhiljaa olemaan tulia ja laatikko on vielä aika tyhjä, mutta kunhan se sillin mötkälle tuolta jääkaapista haetaan, niin päästään sitten sitä savusta. On tämä kyllä. Tämä se on ehkä lähestulkoon niitä asioita, että mistä ihmisen pitää nauttia. Paitsi että kaikkein eniten, jos nyt pitää ruveta miettimään, että mikä vitutta, niin naapuriukko voisi tunkea tuon kaivinkoneen perseeseen ja vittu lopettaa tuon tuommoisen melskaamisen. Minä ylipäätään ymmärrä, että sitä pitää tehdä jotain työtä sen takia, että voi sitten harrastaa. Minun mielestä silloin se on harrastamista, kun ei ole rahaa siihen. Mutta ei, me teemme työtä ja sitten me alamme harrastamaan. Ja sit kun eläkeikä tullut, niin sit mä otan montussa. Tosi kiva. Mutta jokainen tyllä. Minä oon pärjännyt tähän asti aika hienosti. Ei oo työt rasitteen paljon ollut.